Sähköautomiehet, ei puhuta pakoputkista. Rakkaat kuuntelijat, tervetuloa sähköautomisten pariin. Tänään puhumme Amerikan ihmeistä. Nimittäin CES eli Consumer Electronic Show on maailman suurin kuluttaja -elektroniikka tapahtuma ja vuosien mittaan siellä on esitelty monenlaisia uutuuksia, muun muassa VCR eli videonauhoitin, CD DVD-televisioita ja kaikenlaista kotitalouksien elektroniikkahärpäkettä. Viime vuosina siellä on esitelty yhä enenevissä määrin myös autoja ja autoihin liittyvää teknologiaa. Mä voisin muuten kuvitella, Antti, että sä olisit tuolla kuin kotonasi tai jossain hyvin, miten mä tää sanoisin, tuolla olisi heppikovana, koska sä olet elektroniikkamies. Minä olen päivän elektroniikkamies ja kodin tekniikkamies. Sessi on semmoinen tapahtuma, mihin olen haaveillut niin kuin vuosikausia jonain päivänä pääsevän. No ennen kuin me mennään ihmettelemään näitä Amerikan tuulia ja kaikkia niitä autojuttuja, mitä siellä on esitelty, niin mä voisin ottaa tähän väliin pienen yhteenvedon nyt, kun tuohon Irmeliin, eli Model 3, tuli kaksi vuotta ja sata tonnia täyteen, että mitä maksoi ajaa sähköautolla 100 000 kilometriä? Nyt Jan, kerro kaikki. Oletko törsänyt hulluja määriä autoiluun vai pysyykö tolkku hommassa? Tämä on sitten kuulijan itse päätettävissä. Tässä kuitenkin ihan faktaa. Mä olen siis kirjannut kuluni ylös kahden vuoden ajalta. Nyt tulee Exceliä. Kyllä, nyt tulee sitä. Per vuosi kustannukset ja vuodessa nyt sitten ajettu 50 tonnia. Joo arvon alenema 11 500 euroa. Ja tämän tiedän, koska olin ostamassa sitä kiiaa, niin tiedän, mitä sieltä olisi tuosta nyt sitten maksettu. Eli olet sen, sen, perusteella lasken tämän arvon Kyllä. aleman. Okei. Okay. Rahoituskuluja 500 per vuosi, koska olen köyhä, niin tuohan on rahoituksella ostettu auto. Joo. Energiahinta 1750 euroa, eli laskettu 3,5 euroa per 100, tonnia, ei, per 100 Ajoneuvoveroja 180 euroa vuodessa, vakuutuksiin keskimäärin 950 ja rengaskuluja vain 100 euroa, koska olen 100 000 kilometriä ajanut alkuperäisillä kahdella rengasarjalla, niin tuo 100 euroa muodostuu neljästä renkaan vaihdosta, koska on niin laiska, että ei jaksa sitä itse tehdä. Tuo on mun mielestä käsittämätöntä, koska no mä ajan vähän enemmän kuin sinä, mutta mulla renkaat on alla kauden tai puolitoista kautta maksimissaan. Mutta se johtuu siitä, että mä en suostu ajamaan renkailla, jos on liian vähän kulutuspintaa. Mä haluan ajaa aina, aina uusilla renkailla, etenkin talvirenkailla semmoisia. Mun mielestä no mun talvikumit on vieläkin ihan hyvässä apessa ja niillä mennään varmaan vielä kolmaskin kausi. Sen sijaan kesärenkaat on aivan loppu. Nyt saanko haastaa? Saat haastaa. Mulla on tuolla autossa semmoinen työntämittä. Käydäänkö katsomassa paljon sulla kulutuspintaa jäljellä? No, käydään katsomassa. Nyt on tsekattu Jannen talverenkaiden kulutuspinta ja lopputulos 3,5 mm. Ja lain mukaan sitä kulutuspintaa talverenkaissa pitää olla 3 mm. No niin, eli ne on lain mukaiset renkaat ja alkuperäiskunnossa kolmatta talvea 50 000 kilometriä ajettu. Se on aika kova. Minkälaiset renkaat muuten on? Mä en katsonut merkkiä. Mustat ja pyöreät. Kyljessä lukee Firemax, eli varmaan tosi laadukkaat kumit. Maksimaalista tulta. Kyllä. No niin, ei sinne mitään. Pääset kohta rengaskaupuille, mikäli auto ei lähde vaihtoon. Se on totta. Suosittelen tässä kohdassa muuten Nokian Hakkapelita 10 EV nastarenkaita. Mulla on niistä hyviä kokemuksia ja tiedän, että sinä oot kitkamies, joten... Voi olla hieman hiljaista niiden kitkojen kanssa. No niin, mutta siis jos auto menisi nyt vaihtoon, niin nuo renkaat menisi siinä mukana. Ja väitä edelleen rengaskulut 100 euroa. Jatketaan kustannuksista. Ja. Huollot ja korjaukset 225, eli 450 euroa on kahdessa vuodessa 100 000 kilometrin aikana mennyt huoltoihin ja korjauksiin. Sisältäen pissapojan nesteet, kaksi kertaa tuulilasin pyyhkiät. Yhdet tukivarret, joista tuli hintaa 170 euroa, takuu on mennyt jo umpeen, Joo. ja mitäs muuta, yhden pyörän suuntaukset, niin yhteensä 100 000 kilometriä maksoi 15 200 euroa. Eli tässä on nyt mukana kaikki. Tai siis vuosi maksoi 15 200 euroa, eli 100 000 kilometriä maksoi 30 400 euroa. Joo. Ja tässä on siis mukana nyt kaikki paitsi pesuja tässä ei ole mukana. Niitä mä en ole laskenut. Okei. No mitä sitten sun, jos vertaat sun edelliseen autoon, niin? No edellinen auto oli siis dieseli Mersu, ostaessa seitsemän vuotta vanha, myydessä yhdeksän vuotta vanha, Mercedes E350 CDI, neljä Matic, eli nelivetoinen sellainen, ja maksoi siis ostaessa 30 tonnia ja myydessä joku 20 tonnia, suurin piirtein näin. Joo. Ja Mersulla myöskin kirjasin kuluttilös, ja siis kun Teslalla maksoi 15 200 euroa vuodessa, niin Mesellä olisi maksanut samat ajot 17 500 euroa vuodessa. Eli sä ajot paljon uudemmalla, kalliimmalla, tehokkaammalla, suorituskykyisemmällä autolla, missä oli kaikki tekno Pocket messissä, halvemmalla. Kyllä, juuri näin. Ja mä en no, koskaan nostan sähköautoa säästääkseni, vaan kuten moni muu, niin tein itselleni Excelin, millä yritin perustella tätä autohankintaa. Ja Exceli sanoi, että kustannukset menee about tasan. Ja näinhän tässä nyt sitten loppujen lopuksi kävi. Okei, pari tonnia sähköauto eduksi, mutta kuitenkin, jos mä olisin näin vain 20 tonnia vuodessa, ja Mersulla mä oikeasti ajoin itse asiassa alle 20 tonnia vuodessa. Joo. Niin, mutta mä laskin, että jos osaan 20 tonnia, niin Tesla-laskennallinen kustannus oli 10 tonni, ja Mersolla 10 850 oli faktuaaliset kustannukset. Niin siinä meni aika tasaan, eli edelleen siis 30 tonnin Mersu ja 70 tonnin Tesla, niin sama kokonaiskustannus. Inhimillistä. Niin, no on hy hyvä, että jos olisi... Jos mä olisin ostanut jonkun vaikka karvalakin SR Plussa, hmm. Model 3, niin siinä pääomakuluhan olisi ollut paljon pienempi. Eli silloin auto olisi ollut oikeasti paljon halvempaa, mutta mä en yrittänytkään säästää, vaan saada maksimaalisen suorituskyvyn käytössä olevalla rahalla. Mulla oli pääasiassa, kun mä lähdin vaihtamaan autoa, oli nimenomaan se, että mä haluan modernin auton, jossa on sitä potkua ja teknopokea. Ja minäkin tein Exceliä silloin ja totesin, että samalla rahalla tai karvanaalle halvemmalla saan Teslan sen Kia Farkku Dieselin sijaan, niin se on aika helppo päätös. Just näin. Tämä oli mullakin se, siis ihan no-brainer. Uusi Tesla, kolme sekuntia se versus seitsemän vuotta vanha Mersu, niin. seitsemän sekuntia nollassa sataseen. Aika simppeli juttu. No niin, mutta mennä sitten, vai haluatko vielä muuten näistä autolukustannuksista kustannuksista, nyt kun sä oot ajanut, sun ID3 tuossa välissä, niin osaatko nyt sanoa, että mitäs autoilu sillä maksoi? No, aika lailla samoihin mennään. Joo. Että kuitenkin ID3 nostohinta oli huomattavasti halvempi kuin Teslalla, niin on myös ID4 GTX. :n. Ja siinä Teslassa oli tietysti ilmaiset Supercharger-lataukset. Aivan. Ja vaikka mä ajan paljon, niin viimeisen kahden vuoden aikana, ja siitä nyt on ollut siis puolitoista vuotta sillä Teslalla vajaa puolitoista vuotta, niin niitä supereita ei ihan tolkuttomasti tullut kuitenkaan käytettyä. Ja mä oon saanut taas sitten muilta HPC-tolpilta kovemmat lataustehot kuin siihen vanhaan Teslaan, joten aika lailla samoissa ne kulut on ollut. Joo. Lisää vielä sen, että mun laskennallinen kulu oli siis 34 senttiä per kilometri. Sen verran autoilu maksoi ja se ei ole minusta paha rahaa tuommoiseen 70 autoon, jos katsoo vaikka tuulilasilehdestä, missä on ihan oivia ne vuoden testit ja siinä lasketaan kilometrikulut, niin joillakin autolla saattaa olla lähempänä 50 senttiä. Joo, joo, okei. Okay. Mä en rukka niitä muuten Seuraa tippaakaan. Joo, mutta tuo ei ole siis ikinä ollut mikään säästöpeli. Jotkuhan ostaa sähköauton säästääkseen rahaa ja sekin onnistuu, mutta Model 3 Performance ei ole silloin paras valinta. Olen samaa mieltä, mutta mennään nyt sinne Amerikkaan. Nyt mennään. Viime jaksossa me jo puhuttiin, eli Kristallipallo 22 jaksossa, niistä odotetuista autoista ja nyt tässä välissä ehti niistä jo osaa tulla ja sitten nyt julkaistiin sellaisia, mistä me ei mitään oikeastaan tiedettykään ja niputetaan tähän jaksoon sitten CESn isommat uutuudet ja samalla joitakin paljastuksia muualtakin päin maailmaa. Aloitetaan tämmöistä mielenkiintoisesta uutuudesta, latausmaailmasta. Nimittäin latauslaite valmistaja Wallbox julkaisi tämmöisen Guasar 2 latauslaitteen, joka on siis kaksisuuntainen DC-CCS-latauslaite kotitalouksiin. Ja me puhuttiin tästä aiheesta silloin V2G-jaksossa, niin tämä kiihottaa mieltäni. Kyllä. Tällä Wallboxilla oli jo Quasar-latauslaite, joka oli Chademo-liittimellä, ja se on itse asiassa Suomen Volvoxin sivulla myynnissä neljän tonnin hinnalla. Aika suolainen hinta. Ja nyt sitten odotellaan, milloin tämä kakkosversio tulee tällä eurooppalaisella CCS2-liittimellä. Amerikassa on siis CCS1-liitin. Ja tässä laittaa on myöskin blackout-moodi. Ja tämä blackout-moodi tarvinee sitten jotain lisälaitteita, jotta se sun auto voisi syöttää virtaa taloon sähkökatkuksen tullessa. Ja tämä on ihan oikeasti mielenkiintoinen ja monelle ihmiselle jopa ehkä tarpeellinenkin. Joo, siis ongelmahan on se, että kun sähkökatko tulee, niin sun talo ei saa syöttää virtaa sinne verkkoon päin, Joo. koska muuten se on vaarallista sille korjaajalle lähteä, kun siellä on jännitettä. Eli jotakin, joku systeemi tarvitaan, mikä katkaisee sen virran syötön talosta sähköverkkoon, silloin kun sähkökatko tulee, mutta tosiaan tästä me puhuttiin silloin, ja nyt niitä laitteita alkaa tulemaan. Okei, maksaa nyt neljä tonnia, maksaa varmaan joskus vähän vähemmän tulevaisuudessa, mutta mikä puuttuu? Standardi. Autot. Mutta onko tämä CCS standardin mukainen laite? Mm, sitä en tiedä, mutta yhtään autoa ei nyt äkkiseltä tule mieleen, mikä on Suomessa myynnissä, mikä tukisi tätä. Kaksisuuntaista DC-latausta. Mutta käsittääkseni Volkswagenilta on nyt tämän vuoden ID4 esimerkiksi isoakkuisissa, niin löytyy tämä kaksisuuntaisuus. Ja en tiedä muistanko väärin, mutta olisiko Lucid Airissa ollut myöskin? Siinä taitaa olla. Sen sijaan näistä korealaisista, niin mun mielestä sehän pukkaa niin ta ulos. Joo, se on V2L, eli Vehicle Load, se ei, se ei ole sama juttu. Mutta mielenkiinnolla odotellaan, milloin ensimmäisessä talossa pysyy sähkökatkon aikana valot päällä sen takia, että siinä on sähköauto pihassa. Kyllä me vielä nähdään se päivä. Ehdottomasti. Sitten autoi. General Motors eli GM teki kaksi isoa esittelyä, joista ehkä isompi oli Chevrolet Silverado, lava-auto. Ensimmäinen pitäisi tulla myyntiin keväällä 2023 ja se menee fliittikäyttöön ja sitten vähän myöhemmin ensimmäinen kuluttajille tulee versio, joka on se ihan eka versio on sitten kaikilla herkuilla, eli 660 heppaa, eli noin 490 kilowattia tehoa ja 1050 newtonia, eli alkaa liikuttaa maapalloa, kun sitä polkee. 0,104,5 sekuntia, kuormaa lavalle, vähän vajaa 600 kiloa, vetokykyä 4,5 tonnia, alkaa jo riittämään monelle. Ja koska tämä on kaikilla mausteilla, niin hinta on Amerikassakin 105 000 taalaa. Siinä on sitten adaptiivista ilmajousitusta ja nelipyöräohjausta. Ja niin kuin sanoin kaikilla herkuilla. Mutta myöhemmin tulee sitten tästä Silveradosta erilaisia versioita niin, että halvin karvalakkimalli, niin sen saa 40 tonni hintaa, ja sitten vetokykyjä. Niin, tuliko jotain mieleen? Että jos karvalakkimalle lähtee 40 000 dollarista, niin siinä on aika kova kilpailija kyllä Teslan Cybertruckille. No se on sama hinta kuin mitä Cybertruckissa oli. Nythän Tesla on poistanut hinnat Cybertruckilta kokonaan. Ja myöskin sama hintainen kuin Fordi F-150 Lightning. Joo. Sen karvalakimalli. Joo, tosiaan vetokykyjä on erilaisia, eli vetokyvyn osalta niin paras mallikisko ja sitten 9 tonnia niin kilogrammoina. Se on jo ihan reilu. Ja sitten tämä GM Ultium alusta, aika kova latausteho, piikkiteho 350 kilowattia. Siinä saa jo ionitilta, vaikka maksaiskin sen 79 senttiä minuutti, niin ihan sopivan kilowattitunti hinnan. Se on ihan totta ja tähän menee nyt tämä hetki markkinoiden nopeimman eli Lucid Airin ohi, joka imee noin 300 kilowattia parhaimmillaan, toki aika lyhyen aikaa sekin. Isommalla akulla, jonka koko ajan jo kerrottu, niin rangeja pitäisi olla 640 kilsaa. Heitäpä tähän kohtaan arvaus, että minkä kokoinen se akku on siellä. 640 kilsaa, se täytyy olla iso, se täytyy olla yli 150 kilowattituntia, sanoisin, tuommoiselle autolle. Tässä on iso frunkki. Sähän ihmettelit sitä frunkin kokoa tuossa. Ja se frunkki oli siitä erikoinen, että kun se NS-konepelti nousee ylös, niin se on auki, ihan kuin peräkontti. Mm. Et se ei ole sellainen kaukala, niin kuin ollaan totuttu, frunkki. Että se on kaukala, mihin sä voit tiputtaa tavaraa, vaan tästä voit edestäpäin lastata sitä, niin kuin peräkonttiin sitä tavaraa. Joo, ja Ford F-150 on samankaltainen. Siinä taisi olla jopa vielä isompi se. Lava on myös aika monikäyttöinen, eli etureunan saa auki ja takapenkit nurin, niin sieltä lavalta voi työntää niin jonkun kappaleen ohjaamon puolellekin. 3,3 metriä pitkän palikan sinne saa. Sitten tässä on uusi GM-käyttöjärjestelmä, eli Linux-pohjainen Altify, jossa sitten pitäisi olla myöskin otapäivityksiä. Mitäs mieltä Silveradosta? Mä en ole koskaan ollut lava-autoihminen, mutta Cybertruck sai mut syttymään lava-autoille, mutta se Cybertruck taas on designin puolesta niin totaalisesti erilainen kuin nämä muut. Se on suorastaan provosoiva auto, mutta nämä perinne valmistajat, kuin Chevy tai Fordi, ne on aika semmoisia perinteisiä lava-autoja designin puolesta. Mun mielestä on hyvä, että erilaisia tulee markkinoille, että Rivian on vähän omanlaisensa. Joo. Rivianin hintakin on tietenkin, hintapiste on vähän erilainen, se on 70 tonnia alkaen, mutta sen designihan on poikkeava, mutta kuitenkin muodottaa aika perinteisen lava-auton, niin siis auton korin muoto. Kyllä. Ne valot on vaan Rivianissa vähän erikoiset. Ne on semmoiset Tai... Niin, kaksi ovaalia siinä. Niin, kyllä. Mutta tämä on semmoinen kategoria, autokategoria, mitä Jenkeissä, eli Amerikassa tullaan myymään aivan hillittömiä määriä. Suomessa nämä lava ei koskaan lyönyt oikein läpi. Mutta mä luulen, että sitten kun näitä lava-autoja, sähkölava-autoja rupeaa Suomessa saamaan, niin niitä myydään aivan erilaisia määriä kuin polttisvehkeitä on myyty? Polttislava-auton ongelma on se, että se on turkasen kallis verotuksen myötä henkilöautona ja sitten kuorma-autona sille saa ajaa kuin 80. Et sähköautolla ei pitäisi olla näitä murheita. Ja kulutukset on myöskin aika hermettisiä. Sekin on totta. No mutta GM ei kuitenkaan lopettanut siihen, vaan samassa syssyssä eli hässäkässä esiteltiin myöskin Eguinox, joka on tämmöinen keskikokoinen SUV, eli suvi, vähän niin kuin ID4, sen kokonen auto. Ja tästä eguinoksista ei tässä vaiheessa kerrottu sitten oikeastaan mitään muuta kuin hinta, ja se alkaa Amerikassa siitä 30 000 taalasta, ja auton pitäisi tulla ensi vuoden syksyllä markkinoille. Uskotko, että tulee? Mm, toivottavasti tulee, tämä olisi tosi tärkeä autosauden markkinoille, koska tämä koko luokka on niin kuin Suomessa, niin myös Yhdysvalloissa hyvin suosittu keskikokoinen SUV. Niin jos semmoisen saa alkaen 30 tonnia, niin sehän on ihan home run. Joo, ja GM kyllä sitten tarviisi näitä autoja suorastaan kipeästi, koska Q4 GMllä, eli General Motors, yksi maailman suurimmista autoalmisteista niin toimitti kaikki 26 sähköautoa. Siis ei 26 000, vaan 26. Tiedätkö muuten, mitä autoja oli? Siellä oli 25 volttia ja yksi hummer. Eli siinä oli GMn saavutukset. Ja on kyllä aika... Se on niin sääli, kun se oli sen EV1 myötä silloin 20 vuotta tavallaan niin etunojassa. Joo. Vaikka se oli pakotettu tekemään se EV1 vasten tahtoaan, mutta silti siitä olisi voinut niin jatkaa ja GM olisi voinut olla se, mitä Tesla on tänä päivänä ja tehdä miljoona sähköautoa vuodessa tai enemmänkin. Mietin, mikä rahat niin sillä firmalla olisi ollut kehitellä sähköautoa, mutta ei kun EV1 otettiin pois, kerättiin, romutettiin ja koko sähköautoprojekti haudattiin 15 vuodeksi, niin iso sääli siinä meni aikaa hukkaan ja samalla myös rahaa. Niin, siis koko sähköautoistuminen olisi voinut tapahtua kymmenen vuotta aikaisemmin. Joo, kyllä. No, GM-luksusmerkki Cadillac esitteli vaan konseptiauton nimeltä Inner Space. Se oli aika sulavan näköinen konseptipeli. Siinä ei ollut ollenkaan rattia, että siinä oli keskitytty tähän autonomisen ajon demonstrointiin. Ja GM kyllä uskoo siihen autonomia ja teknologiaan se ja Kyllä, ainakin videoiden perusteella se nykyinen Super niin vaikuttaa aivan pätevältä Level 2-systeemiltä, mutta autohan oli vähän niin kuin Batmobilin näköinen, että se on aika sulava. Joo, tämä ei miltään, mitä mä olen aiemmin nähnyt. Tämä on niin kun, kone, NS konepelti on lähes tulkoon yhtä korkea kuin se auton katto. Kyllä. Mä en ymmärrä, miten tuolta näkee ulos, mutta ehkä siinä ei ole tarkoituskaan nähdä. Niin. Että en yhtään ihmettele, että koska siinä autonomista rat... autot menisivät tuohon suuntaan, niin. koska sä, sä vaan olet matkustaja ja katselet siellä Netflixiä tai pelaat jotain pelejä. Koska siinä ei rattia, niin mitäpä sieltä uloskaan pällistelemään. Niin, mutta hämmentävän näköinen vehe että tämmöisessä jos näkisi nyt liikenteessä, niin sehän suorastaan vaarantaisi liikenneturvallisuuden, koska tota siinä menisi kuupoli kaikilla aivan jumi. Toden totta. Google tappasi Cadillac Inner Space, niin näet sitten tämmöisen erikoisen vekottimen. Sitten Bemariin. Me tuossa viime jaksossa vähän uumoiltiin, että BMW m 60 on ehkä tuloillaan. Ja sehän ehdittiin julkaista nauhoituksen ja tuon meidän jakson julkaisun välillä. Ja tämä möhkymaasturi kiihtyy nollasta sataan alle 4 sekunnissa, eli verrattuna siihen M50, niin ajasta lähtee 0,7 sekuntia pois. Ja hintaa hyvin varusteltuna tulee varmaankin olla semmoinen 150 tonnia Suomessa, mutta se varsinainen mielenkiintoinen juttu, eli BMW näytti sessissä iX Flown, joka kykenee vaihtamaan väriä. Näetkö sen videon? Se oli todella hämmentävä, kun ensi kertaa näin. Joo, ja mulla tuli heti mieleeni e-ink, kun mä näin sen videon. Se niin kuin menee valkoisesta mustaa ja mustasta valkoiseen. Joo. Ja tota, siinä autossa on siis maalikerroksessa sellainen ohut kerros, johon sähköä johtamalla saadaan se pigmentti muuttumaan. Eli auto voi olla tummanharmaa tai mun silmään musta tai valkoinen ja siihen voidaan tehdä erilaisia kuvioita. Ja Moni sanoisi, että tämä on todella hämmentävän näköinen keksintö, mutta mä arvasin heti, mistä tässä on kyse. Niin sä oot nähnyt jossain tätä teknologiaa aiemminkin. Joo, mulla oli kymmenen vuotta sitten jo oli semmoista mainosmateriaalia. Silloin se tosiaan laitettiin jääkaapin oveen semmoinen lätkä, missä oli vain nappipattereita ja siinä pyöri semmoinen animaatio sitten. Se jaksoi vuoden verran niillä samoilla pattereilla pyörittää sitä. Eli semmoinen sanotut heittomerkissä pikseli, niin se vaan muuttu valkoista mustaksi, kun ne vähän johdetaan virtaa. Ja samalla systeemillähän tämä sitten toimii. Ja BMW kutsuu tätä pintaa nimellä E-Ink yllättäen, koska <tämä>, tämä teknologia on sitä E-Inkkiä. Vähän niin kuin niissä elektronisissa kirjalukulaitteissa, Joo. Kindleissä, YMS. Joo, se on sama. Mutta kannattaa käydä vilkaisemassa YouTubesta. Pistät sinne hakukenttään BMW E-Ink niin näet tämän videon ja aika päräyttävän näköinen kyllä on niin kuin tuo auton ilme, kun se lennossa vaihtuu väri tummaksi toisinpäin. Joo, ja kaikkihan ensimmäisenä tietysti mietti ensimmäistä hyötykäyttöä eli pankkiryöstöä, että <laughs> katsokaa nyt, että se vei, ryösti pankin mustalla pemarilla ja sitten lähdetään ajelemaan ja kulman se vaihtuukin valkoiseksi. Ja Pemaarin mukaan tässä voi olla tulevaisuudessa muitakin värejä, jos tämä tulee tuotantoon. Aha. Eli ei ole pakko olla vain musta ja valkoinen, vaan voi olla vaikka pinkki ja keltainen, jos semmoista tykkää. Sehän olisikin veikeää. Mutta että se olisi vaan niinku kaksi väriä. Ja tosiaan koko auton ei tarvi vaihtaa väriä, vaan siihen voi tehdä erilaisia kuvioita, niin kuin nähtiin, niin Pemarki oli tehnyt niin kuin ralliraidat, oli välissä ja välissä se väri vaihtui niin kuin aaltoille, Joo. pitkin. Niin. Kyllähän tälle, jos siihen voisi kirjoittaa jotakin tekstiäkin, vaikka jos joku ajelee alinnopeutta siinä edessä, niin sitten ohituksen jälkeen voisi sinne takaloosteriin kirjoittaa terveisiä, niin, sehän olisi tosi kätevä. Kyllä, näppäimistä vaan keskikonsolia menoksi. Juuri näin. Mutta tämä BMWstä. Ja otetaan tähän väliin pieni tauko, eli välilataus ja mainoksia sähköautoilun maailmasta. Olkaapa hyvät. Antti verkkokaupasta terve. Meiltä latauslaitteet ja kaapelit, joita itse käyttäisimme. Koodilla sähköautomiehet saat tilauksellesi ilmaisen toimituksen ja samalla tuot sähköautomiehet podcastin tekemistä. Laturille.shop Tesla-tarvikkeiden kotimainen verkkokauppa. Vempele.fi Vempele.fi <tum> Hyvä. Viime jaksossa me puhuttiin, että teknologiayhtiöt ei ole tulleet autovailmaan ainakaan valmistajiksi ja ei ole sitä Facebook-autoa vielä näkynyt. Mutta nyt se näyttää kuitenkin olevan askeleen lähempänä. Asialla ei ole Apple eikä Google eikä Facebook, vaan japanilainen elektronikkajätti Sony, jolla nyt kassa pullistelee rahaa, koska korona-aikaan on ilmeisesti PlayStation mennyt kaupaksi. Sony esitteli 2020 sessissä, eli kaksi vuotta sitten, Vision S-prototyypi. Se oli vähän semmoinen Model 3 näköinen auto. Mä tykkäsin kovasti siitä, miltä se sedani näytti. Ja siinä paisto silmään niin ne ohjaamon leveydeltä olevat näytöt. Vähän samankaltainen juttu kuin Honda ES. Ai ette. Sanoisin, mutta vielä näytti pikkusen isommilta ne näytöt. Ja myöskin tietysti kamerapeilit siinä päässä. No nyt sitten Sony esitteli Vision S02, mikä on crossover, kuvittelee esimerkiksi Model y auto. Mm. Ja lisäksi kertoi perustamansa Sony Mobility tytäryhtiön. Ja Sonin toimari kertoi tuolla sessissä, että, että, Sony tutkii nyt ihan vakavissaan mahdollisuutta tulla automarkkinoille ja varmaan tutkii, jos on kaksi autoa nyt tehnyt. Mitäs ajatuksia Sony-autosta? No, mielenkiintoisen näköinen laitahan se on. Ja takapenkillä näytöt. Voin kuvitella, että joka ikinen mukula olisi mielessään, kun pääsisi matkustamaan tuolla autolla. Todennäköisesti ei olisi tarpeeksi pitkiä reissuja ikinä. Niin, siellä varmaan pleikkaria pelataan. Kyllä. Mun on hirveän vaikea nähdä, että Sony lähtisi se oikeasti valmistamaan autoja. Mutta tämä on tätä suomalaista kaavoihin kangistumista. Mä, Mä toivon toki, että niin tapahtuisi. Ja luulisin, että siinä joku kumppani sitten on sitä hommaa tekemässä, niin mikäköhän se voisi olla? No tämä on just se kysymys nimittäin. Japanissa olisi ois kyllä niin sitä autoteollisuutta, joka niitä autoja saisi pykättyä. Joo. ei oli se sitten mikä tahansa periaatteessa näistä isoista japanilaisista, Toyota, Honda – tai vaikka vähän pienemmästäkin, Suzuki, Mitsubishi, Subaru, jääkö joku mainitsematta, Nissan, niin periaatteessa kuka tahansa voisi valmistaa näitä, tai sitten vaikka Foxconn, joka on nyt jo jonkin aikaa tuonut esille sitä, että he voisivat toimia sopimusvalmistajana. Joo. Niin että ne tekee nyt muussakin kuluttaja elektroniikassa. Kyllä. Mutta tämä, mun mielestä tuo japanilainen automarkkina, se on vähän ummehtunut siis nyt, että minkälaisia autoja sieltä tulee ulos ja sähköautopuolella, niin tämä piristäisi kovasti sitä, tämä Sony-auto. Se piristäisi kovasti ja se piristäisi ylipäätänsä tätä automarkkinaa, koska Sony vihdeelektroikka niin varmasti toisi sinne ihan uusia tuulia. Vähän samalla tapaa, mitä Tesla on tehnyt sähköautoissa. Eli sinne on tullut sitä teknopeetä, josta me kaikki niin kovasti tykkäämme, niin mä luulen, että Sonylla olisi siihen varmaan tarjottavaa siihen puoleen. Ja tämän takia mä myöskin luulen tai arvaan, että tämmöinen Sony Mobility ei keskittyisi ainoastaan autojen valmistamiseen, vaan ne keskittyisi siihen, tai niillä olisi osa bisnestä olisi myöskin se, että ne tarjoaa auton erilaisia ratkaisuja infotainment-systeemeihin ja näihin takapenkin viihdyttämisratkaisuihin. Voi olla, ja mä luulen, että tämä viihtymispuoli niin tulee ihan merkittävästi kasvaa tässä tulevaisuudessa, varsinkin mitä pidemmälle tämä autonomia menee, koska silloin sulla on luppoaikaa siinä. Joo, siis autonominen auto sinä päivänä, kun se tulee, niin tulee räjäyttämään nimenomaan sen viihdepuolen autoissa. Joo. Koska sun ei tarvitse enää tuijottaa sitä tietä, vaan sulla on jotain muuta tekemistä. Näin se on. Ja kyllähän se on näkyvissä, että matkustajien osalta niin sehän jo lisääntyy kovasti, että kyllä niitä ruutuja sinne autoon tulee. Niin, niin. Mä odotan innolla, että sieltä Sony-auto tulisi ja niin hyvältä se näytti, että, että niin mikä ettei vaikka Sony-auto olisi joku päivä pihassa. Kyllä mä voisin semmoisella ajaa. No se on itse asiassa semmoinen sinun näköinen auto kyllä kieltämättä. Mm. No näistä teknologiayhtiöistä puheen ollen, Volvo lisää näitä Googlen toiminnallisuuksia autoonsa tai autoihinsa. YouTube tulee Volvon autoihin, samoin Googlen Play-kauppa. Hyvä, voisi ladata sovelluksia. Nimenomaan. Sen lisäksi myöskin Google Assistant, jolla sä voit antaa puhelimelle puhekomentoja, jotka sitten menee autoon esimerkiksi laita lämmitys päälle tyyppisesti. Ja jossain vaiheessa tulee mahdollisuus myös antaa haluamalleen google käyttäjälle auton heittomerkeissä avaimet hänen puhelimeensa. Että jos sä haluat vaikka antaa serkkupajalle tai naapurin masalle mahdollisuuden käydä kaupassa sinun autollasi, niin sä voit puhelimesta antaa sitten luvan, että masaätgemail.com saa lainata minun autoani. Näin, näin minä tämän ymmärsin. Joo, näin mäkin ymmärrän ja mä ymmärrän, että tuo onnistuu tuolla mun Teslalla esimerkiksi jo nyt. Me voitaisiin mm -hmm. sitten se koe ponnistaa, että onnistuuko tämä, mutta mä väitän, että se on Teslalla mahdollista jo nyt. Ja ihan hyvä, että tämä tulee tähänkin jo pelkästään sen takia, että jos nyt unohtuu se avain tai mikä se nyt ikinä onkaan. Kyllä tälle käyttötarpeita löytyy. Niin sit voi laittaa puolisolle vaikka viestiä, että hei, laitatko tähän puhelimeen nyt ajo-oikeuden. Joo. Tai jos sun kännykkä hajoaa ja se kännykkä on sun avain, ja sulla ei mitään varaa avainta mukaan. Niin sä jostakin lainaat kaverin, otat mukaan ja, ja sit laitat puolisolle viestiä, että pistätkö tuohon kaverin kännykkään Volvon avaimet, niin voidaan jatkaa matkaa täältä mökkireissulta kotiin. Joissain tapauksissa olisi kyllähän toivottava kyllä toivottava ominaisuus. <laughs> kyllä. Mutta sinne tulee myös muita sovelluksia. Esimerkiksi navigointiin ja lataukseen liittyvä se Joo, sitten oli joku toinenkin lataus. En muista, mikä se oli nimeltään. Pluxerin tietysti moni tuntee, mutta semmoinen, mikä näyttää, mikä on laturien reaaliaikainen tilanne. Joo. Ja sitten oli tosiaan parikin eri navigointiohjelmaa, eli ei ole pakko käyttää sitä Googlen omaa tai ABRPtä, mikä noissa nykyään on. Se on hyvä. Joo, mutta tämä on niinku vaihtoehtoja. Ja tämä on hyvä, että tulee tämä sovelluskauppa ja mä oon vähän tuon Amerikan merkinkin osalta ootellut, että milloin tulee tesla soppi, milloin voi vaikka kolmella eurolla ostaa siihen jonkun näppärän softan ja joku voisi tehdä sille rahaa ja tietysti Tesla voisi ottaa siitä rahaa välistä, niin kuin ihan varmasti Google ottaa omat pennosensa näistä ja Volvokin ottaa omat pennosensa, niin tämähän on positiivinen juttu kaikille. On, mutta siellä oli myöskin sitten muita uusia juttuja. semmoisesta firmalta, mistä puhuttiin viime yksin. No joo, Stellantiksen suunnalta kuuluu nyt vihdoin jotakin. Eli viime vuonna Stellantis piti tämän EV-päivän, ja jolle Stellantis ei tuttu, niin se on siis vanha Fiat Chrysler, ja sitten PSA, peso Citroën, niin meni yhteen. Siellä on ne, muistaakseni 14 automerkkiä kaiken kaikkiaan. Niin Stellantis viime vuonna esitteli suuria suunnitelmia, että niillä tulee, oli ihan kolme kappaletta tämmöisiä erilaisia EV-platformeja, minkä päälle sitten erilaisia autoja rakennetaan. Ja nyt sitten esiteltiin Chrysler e-Flow konseptiauto, jonka pitäisi tulla 2025 todennäköisesti STLA Medium-alustalle, eli keskimmäiselle näistä kolmesta. Siinä ulkonäössä on jotain retroa ja jotain futuristista. Mä tykkäsin siitä aivan hullun. Joo, se oli hyvän näköinen auto. Ja se keula siinä autossa on äärimmäisen onnistunut. Kyllä. Se ei näytä siltä, että nyt tästä on vaatettu tämä grille pois ja lyöty muovipala päällä, vaan se oli erittäin onnistunut. Ainoa mikä mua on mietitty, kun katsoo tuosta kuvista noita valoja, no vähän samalla kuin Hyundai Konas, niino, e niin viivamaisia. Niin, mä en oikein usko, että ne on Matrix-valot, mutta toivon mukaan ne on edes hyvät lerivalot. Mut mun mielestä se auto näytti siltä, kun 80-luvulla olisi joku piirtänyt 2020-luvun auton. Ja, <laughs> ja se on todella onnistunut. On. Omasta mielestä, että, että erittäin hyvän näköinen peli. Näyttejä oli siinäkin vähintäänkin riittävästi siellä kabiinissa. Taisi olla kolme erilaista näyttöä, eli yksi ratin takana, yksi keskellä, mikä oli hyvä. Se oli tuotu niin kuin lähemmäksi kuskia, vähän niin kuin tuossa Teslassa Ja sitten kolmas oli Mersun EQS-tapaan siinä vänkäri etupuolella. Ja sitten oli kaksi näyttöä vielä tietysti takapenkeille. Tämä konsepti oli nelipaikkainen. Latausportti oli ikävästi samassa paikkaa kuin vaikka Mustang Mac e eli siinä vasemman takarenkaan takana. Korjaa vasemman eturenkaan, eturenkaan, takana. Kyllä, joo. joo. Se oli vähän huono. Ja lisäksi tässä konseptissa oli starttinappi, mitä en tajua. Ja mä katselen nyt näitä kuvia. Ja kyllä minäkin hieman pahoitin starttinappista mieleni. Mutta en ole hirveän yllättynyt, kun on Stellantiksesta kyse. Mutta äh, täällä on tämmöinen kuva tästä takaluukusta. Joo. Huomasitko? Kun takaluukku on ylhäällä, niin tuon takaluukun pohja on vedetty ulos sieltä autosta. Että sä voit niinku ottaa kiinni sitä ja vetää sen takaluukun pohjan, että sä saat tavarat ulos sieltä. Jos se ei peräti moottoroitu. Aivan. Se olisikin muuten kova. Helpottaa lastaamista, jos pitää jotain raskasta Joo. nostaa perälooste. Todellakin. Tämä on mielenkiintoinen. En malta odottaa, että pääsee näkemään, että miten tuommoinen käytännössä, käytännössä se sitten toimii. Ja se starttinappi, mistä sä puhut, onkohan siinä vaihteen, Mutta niin kuin menosunnan valitsin samassa? En tiedä. Siinähän näytti olevan ehkä semmoinen kiertokytkin. Joo, siinä on semmoista jännää, vähän niin kuin jotain kristalleja tai muuta semmoinen. Pikkusen niin kuin BMW iX on semmoinen kristallipyörillä myöskin keskikonsolissa. Joo. kyllä. Akkua tuossa näytti olevan kuvien perusteella 118 kilowattituntia, minkä voisi kuvitella olevan ihan, ihan ok niin kuin vuoden 2025 tasoa. Tässä on vielä kolme vuotta tuohon aikaa. Rangee 650 kilsaa, nelivetoja, tehoa 300 kilowattia tai 400 hevosvoimaa, jos sitä tehoyksikköä tykkää käyttää. Aika riittävästi kaikkea. On, on mun mielestä... Mutta vasta 2025, se on nyt se sääli. Ja Chryslerillahan on tällä hetkellä siellä on se Pasifika Minivani myynnissä. Hmm. Ja ei paljon muuta olekaan. Eli jaksaako se Carlos Tavares kattoa Chrysleria kuinka pitkään, kun se tarpoo nyt vielä kolme vuotta. Ihan olemattomalla automyynnillä, viime aikoina 5000 autoa kuukaudessa Chrysler-merkki myy. 5000 autoa kuukaudessa. Se on niin onneton määrä. Se puhutaan 60 000 autoa vuodessa on tahti ollut nyt viime aikoina. No, se ei kyllä niin kuin säväytä ketään. Ei, että kuinka pitkään jaksaa jaksaa tosiaan herra tavara siellä Stellantiksen toimitusjohtajana katsoa tämmöistä tarpomista vai annetaanko Chryslerin nyt rauhassa kehittää tuota autoa, mutta kolme vuotta on aika pitkä aika tässä markkinassa. Siis siinä ehti kyllästä, mua nyt kyllästyttämään tästä puhuminen, koska on niin pitkä aika, joten siirrytään Vietnamiin. Vietnamilainen Vinfast nimittäin esitteli siellä Sessissä kaikkiaan viisi sähköautoa. Ja tämä Vinfasti on 2017 perustettu autovalmistaja, joka tällä hetkellä myy sekä polttiksia että sähköautoja, mutta aikoo nyt olla ensimmäinen autovalmistaja, joka lopettaa polttisten valmistukset kokonaan jo tänä vuonna. Kyllä. Aika huikea juttu. Kuitenkin startuppi kyseessä edelleenkin, ja nyt se lopettaa polttisten myynnin, niin se on aika huimaa. Viime vuonna vinfast myi vähän yli 30 000 polttomoottoriautoa ja toimitti ensimmäiset sähköautonsa vuoden vaihteessa. Ja Winfrasta aikoo mennä sekä USA että EU markkinoille ja suunnittelee autojen tuotantoa Saksassa. Ja näistä viidestä esitellystä autoista kallein VF9 maksaa Hollannissa 60 000 euroa. Akku on liisattu ja autossa on 10 vuoden takuu. Sitten tämä VF9 on iso maasturi, 5,2 metriä pitkä. Ja ennakkovarajille luvataan ilmainen matkalatauslaite ja luksusloma Vietnamissa. Se, se on hienoa. Aika hyvä porkkana, että hei, varaa tämmöinen winfasti, niin saat latauslaitteen himaa ja luksuslomaa Vietnamiin. Kyllä mä voisin kuvitella, että tuohon joku tarttuu. Mutta se oli mobile charger, se ei ollut siis seinälataus, seinälasinettava, vaan se oli matkalatauslaite. Ah, okei. Okay. Että jos on tämmöinen heittomerkeissä sukolaturi, niin Sehän tulee kaikki autojen mukana. <laughs> Mutta Vietnamin luksusloma kuulostaa niin kuin aina hyvältä. Ja tämän VF9 pikkuveli VF8 on sitten 4,75 metriä pitkä. Sellainen Model Y kokoinen auto, josta löytyy 300 kilowattia tehoa, eli nämä 408 kaakkia. Ja kiihtyy 0-100 viidessä ja sekunnissa. Eli 5,5 sekuntia 0 100. Hollandissa alkaa 45 000 euroa plus akun liisaushinta, josta ei vielä tiedetä, että mitä se käytännössä on. Tähän akun liisaukseen on kaksi mallia. Flexible, eli flexible, flexible, sanottiin se oikein? Kyllä. Flexible. <laughs> flexible mallissa maksataan pieni summa, Vietnamissa noin 30 euroa, jolla voi ajaa 500 kilsaa kuukaudessa. Ja sen jälkeen sitten nämä lisäkilometrit maksaa 10 senttiä, eli 10 senttiä per kilometri. Ja tämä parempi Fixed-malli, niin siinä kuukausimaksu on isompi, mutta kilometrimäärä on rajaton. Eli sopii käytännössä kaikille tämä vaihtoehto minun mielestäni. Ja jos akku menee takuaikana, tai se akun varaustila alle 70 prosentin, niin Winfast vaihtaa tilalle uuden akun. Ja sitten siellä on vielä kolme muuta mallia. VF7, tämmönen ID4 kokoinen auto. VF6, pienempi crossoveri, ehkä Konan tai E2008 kokoinen. Ja tämmönen pieni city-auto, VF5. Ja kun mä katson noita kuvia, tämä VF5, VF6, VF7, niissä oli kaikissa samanlaiset ne valot niin kuin... Se teki semmoisen V-muodon. Joo. Ja mä katson, että mä ajattelin, että noi ei voi olla ajovalot. Ne on jotkut päiväajovalot. Ja sitten kun niitä kuvia rupesin katsoa vähän tarkemmin, se alapuolella näkyy selvästikin semmoiset niin kuin normiajovalot. Joo. Koska mul tuli ekana mieleen, kun mä katsoin niitä, että tohon ei saa matrixvaloja. <laughs> Mut sitten siellä alla olikin ne semmoiset normi polttimon näköiset. Mietin, että, että jaa, ehkä sinne voikin olla ihan asiallista valoa. mies Antti kiinnitti taas huomioonsa lampuihin. Kyllä. Ja toi VF7 oli mun ylivoimainen suosikki. Hemmetin hyvä muotoilu. Mites, voisiko vietnamilainen auto tulla joskus Antin pihaan? Vois. Että... Mikä ikinä on esimerkkinä tämä vf 7 mikä minua kiinnostunut eniten, mikä sen hinta voisi olla? Koska se VF8, Hollannissa 45 tonnia plus akun liisaus. Jos VF7 olisi Suomessa se 45 tonnia plus akun liisaus. Todennäköisesti niin, halvempikin. Sanotaan 40 tonnia. Mm. Ja siihen akun liisaus päälle, mikä on jotakin, niin miksi ei? Kyllä. Mutta minkälaiset speksit siinä autossa muuta, niin sitä ei vielä oikein tiedä. Ei vielä ole oikein varmuutta tästä, mutta mielenkiintoinen ja eksoottinen. Mun mielestä on hienoa, että tulee tämmöisiä uusia autovalmistajamaita kartalle myöskin. En ois kolme vuotta sitten uskonut, jos että, että, Eurooppaan tulee vietnamilainen automerkki. Se on ihan totta, mutta jos tämä vietnamilainen Winfast ei ole tarpeeksi eksoottinen, niin miten sitten turkkilainen TOG kahdella g <laughs> Nimittäin tämä start, start tuosta Istanbulin läheltä esitteli jo aiemmin SUV-malli, jonka tuotantoa kaavaillaan uuteen tehtaan ensi vuodelle, mikä sinne Istanbulin viereen nousee. Ja nyt tällä Sessissä sitten TOG esitteli Sedan konseptin, joka oli kyllä varma konseptiauto, koska sinne oli kaapparipuet takaovina. Mutta... Eikä. No joo, niihän monesti konsepteissa on, mutta sitten ne vaihtuu tylsiksi tavanomaisiksi oviksi. Mutta mitäs mieltä, voisiko turkkilainen auto tulla sun pihaan? Mä luulen, että jos, jos mä ostaisin turkkilaisen auton, niin tota, Volkkareikin on todennäköisesti ollut yhtä moni turkkilainen kasaamassa kuin sitä Togiakin. Turkissa on tehdä nykki paljon autoja ja Fiatteja, Toyotia, moni Toyota, mikä Suomenteillekin on varmasti Turkissa Joo. kasattu. Mutta mä mietin, että soiko täällä turkkilainen musiikki. Basaari-musiikki. Niin. Mutta minulle sillä auton valmistusmaalla ei niin hirveästi merkitystä ole että jos ne pystyy oikeasti tekemään hyviä autoja, niin ei mulla ole mitään ongelmaa sen kanssa, että auto on turkkilainen. On mielenkiintoista, että kun tätä polttisautomaailmaa hallitsi, voisi sanoa satakunta vuotta, saksalaiset, amerikkalaiset, japanilaiset, Autonvalmistajat, ne olivat niin ihan selvästi isoimmat. Hmm. Siitä loppuvaiheessa tuli kiinalaiset mukaan sinne omille kotimarkkinoille. Mutta nyt tässä sähköautomaailmassa tuntuu tulevan näitä startuppeja ihan todellakin eksoottisiin autonvalmistusmaihin. Ja on mielenkiintoista nähdä, että meneekö tämä pelikenttä jollain lailla uusiksi. Aivan varmasti menee. Nyt heräsin tämmöisen asia. Onko Etelä-Amerikassa vielä ensimmäistä tämmöistä EV-startuppia? Oletko kuullut? En ole kuullut. En minäkään. No mutta viimeisenä sitten täällä Sessissä esiteltiin Mercedesen EQXX. Ja mitäköhän tästä autosta sanoisi? Sanotaan, että tässä autossa on muodat kohdillaan. Mä näin siinä peräosassa paljon Aston Martinia, siis semmoista DB5, James Bondi Aston Martinia, että se laski loivasti ja oli pitkä peräylitys. Ja tykkäsin sitä perästä enemmän kuin keulasta. Mä tykkäsin sitä keulasta enemmän kuin sitä perästä. <laughs> ei yllätä, että on tästäkin mä, eri mä katsoin sitä kuvaa, mä ajattelin, että, että, tota, siis hemmetin mielenkiintoisen näköinen auto. Ja ne jotenkin, se etu ja takapäin, ne ei vaan niinku sovi yhteen. Ja sit mä tein semmoisen testin, mä katsoin sitä kuvaa, pistin käden sen perän päälle. Ja oi hitto, on hyvän näköinen. Lähdin liuuttamaan sitten kättä oikealla päin, Ja se perä tuli se, että se oli vähän säpsähdys, vaikka tiesi mitä odottaa. Vähän niin kuin Kia EV6, missä on pikkusen keulee perää eri paria. <laughs> Joo, siis ihan hyvän näköinen auto, mutta se muotoilu on niin erilainen, että siinä kestää aikaansa ennen kuin pää ehtii mukaan siihen, mitä silmät näkee. Joo, mutta tämähän ei varmaan mene tuotantoon koskaan tällaisena. Ei, tämä EQX tämä on ihan selvästi tämmöinen, miten nyt sanoisi, teknologiademonstraattori. Olisiko se hyvä sana? Se on varmasti ihan paikalla. Joo. Eli tämmöinen auto, missä on pyritty vähentämään sitä painoa ja kulutusta mahdollisimman paljon. Ja se näyttää paljon sporttisemmalta, mitä sitten speksit antaa ymmärtää. Nimittäin se suorituskyky on tämmöisellä sähköautomittapuulla aika vaatimaton. Niin, 150 kilowatti, eli parisaahepa moottori. Joo niin ei, ei, siitä sportista saa tekemälläkään semmoista autosta. Ei, mutta siinä on 100 kilowattitunnin akku ja sillä pitäisi päästä 1000 kilometriä yhdellä latauksella. Että jos on VLTP on 1000 kilometriä, niin aurinkoisella säällä, rauhallisella on, niin voi päästäkin. Se on pieni kulutus, se tarkoittaisi noin 10 tai tasan 10 kilowattituntia per 100 kilsa. Joo, ja siinähän on myöskin aurinkopaneelit. Joo, niillä pitäisi saada muutama kymmenen kilsaa sitten lisää sitä reinsiä siihen autoon. Että hyvä, että kokeillaan erilaisia teknologioita. Tässä oli esimerkiksi jousitusveitä täysin uusiksi. Siinä ei ole iskareita ollenkaan, vaan siinä oli semmoinen, miten mä nyt sanoisin, semmoinen niin jousen muotoinen äh, kappale, millä sitten oli jotenkin hoidettu tämä iskuvaimennus. Se oli todella hämmentävä, mutta oli niin pyritty keventämään, joka puolelta ja akus ei myöskään ole ollenkaan jäähdytysnestettä, eli ilmajäähdytteinen akku. Ei tarvitse välttämättä niin paljon kuin on jäähdytystä, kun ei ole tehoakaan kauheasti. Ja Joo. ei tarvitse kovin montaa latausta tehdä, jos menee tuhat akullisella, niin siinä saariselällekin pääsee ennen kuin yhdellä latauskerralla. Et se tehokkaan ei tarvitse olla tolkuttoman suuri. Ei tarvi. Joo, kyllä. No sitten Viimeisenä juttuna niin Sessin ulkopuolelta viime jaksossa vähän ounastelin, että näinköhän maksus yllättää meidät jollain. Ja niin se nyt näytti yllättävän, että sieltä pitäisi tulla lava-auto sitten jopa ihan Suomeen asti. Ja tämä oli jännä, kun me nauhoiteltiin sitä jaksoa sunnuntaina. Jaksot tuli ulos perjantaina. Niin siinä välissä tuli aika monta uutista. Tämä maksus tietysti nyt oli sitten yksi, yksi siinä välissä. Joo, tämä lava-auto pitäisi olla, niin kuin muutkin maksukset on tehty pensamallin pohjalta tai dieselmallin pohjalta, niin tämäkin on siis polttislava maksus T90 pohjalta tehty sähköauto, 5,3 metriä pitkä ja puolitoista metriä pitkä lava siinä. Aika iso akku, 88 kilowattituntia. Joo, se poikkeaa näistä, se esimerkiksi tämä e-unique 6 tai... Unique Vitosen akkukoista, tai se oli isompi akku kuin niissä, niin se oli positiivinen yllätys. Joo, 130 kilowattia eli 174 kaakkia tehoa maksuksen mukaan pikalataus pitäisi mennä 20-80 prosenttia alle 45 minuuttia, ihan siedettävä pikalatausteho. VLTP-reinsiä ei ole sanottu NEDC-reinsi eli not even damn close range pitäisi olla 535 kilsaa, niin voisi kuvitella, että VLTP olisi tuollainen 450 kilsaa, mikä on varmasti aivan riittävän moneen käyttöön. Kiinassa hintapiste tälle on 40 tonnia. mitä sinä arvaisit, mitä se voisi olla Suomessa? Se voisi ehkä Suomessa olla 50 auto ja mä sanoisin, että monelle esimerkiksi huoltoyhtiölle mm. voisi olla aivan käypäinen vaihtoehto jotka kaupungissa tekee kiinteistöhuoltoa esimerkiksi, siihen käytetään lava-autoa paljon, siihen hiekkasäkkiä lavalle ja semmoinen aura keulaan, niin sillähän pukkailee lumia talvisin, niin kuin nykyään tehdään. Juuri ne. että semmoisen roadtrippi käyttöön, niin tämä ei ole varmaankaan oikea auto. Voisin kuvitella, että maantienopeuksessa kulutus kyllä on aika miehekäs. Mutta harva käyttää tuommoista lava-autoa muutenkaan siihen Tosin näin kyllä Nordkapissa yhden hiluksin, jossa oli siellä lavalla semmoinen nukkuma loosteri ja Saksasta asti oli joku ajanut Toyota hiluksilla Nordkappiin keskellä talvea. Nyt Janne sanoi taikasana. Mulle tuli välittömästi mieleeni yksi tuote, mistä mä haluan nyt mainita. No? Tuo nukkuma loosteri, minkä mainitsit. Niin ootko kuullut tämmöistä suomalaista firmasta kuin Kolokämp? En. Aivan tajunnan räjäyttävä hieno tuote. Se on kattoteltta mikä laitetaan auton katolle. Eli siihen, mihin suksipoksi pistetään yleensä nämä kiskot, mikä, mikä se on? Kattotelineet. Kattotelineet. Niin siinä nostaa sellainen laatikko, se on metallia. Se sinne humpsista pistetään kiinni ja sieltä perästä sä avaat sen. Kansi nousee ylös. Siellä on patja valmiina. Tikapuut siihen paikalleen ja kömmet sinne ja käyt nukkumaan aivan tautisen hieno tuote. Ja mä oon nähnyt näitä kattotelttoja aiemminkin, mutta tää on aivan erilainen kuin ne muut. Niissä on ollut joku muovikotelo sinne ympärillä, ja tässä on metallikotelo. Camp YouTubeessa, kun kirjoittaa hakuun Kolokämp, niin näkee näitä videoita. Mä haluan ton. Tätä on päästävä testaamaan. Joo, harmittavan harvassa sähköautossa on tietysti kattotaakkaa niin paljon, että se kestäisi esimerkiksi sen, että me kaksi mentäisiin sinne auton katolle vääntämään kättä. Anteeksi, meni mehuan Joo, kättä ei pidä siellä vääntää. Mutta tota, tosi hieno tuote. Ja kun suomalainen firma, rakkaat kuuntelijat, käykää tsekkaamassa YouTubesta, kirjoitatte hakuun Kolo Camp, eli Kolo niin reikä, Kolo, ja Camp c eli c -A -M -P, C-A-M-P, Kolo käykää tsekkaamassa ja heittäkää meille viestejä vaikka tuolla Facebookissa, että mitä tykkäsitte Kolokämpin kattoteltasta. Mutta tässä oli meidän uutuuspläjäys tällä kertaa ja ensi viikolla sitten taas jotain ihan muuta. Ja nyt haluamme kiittää meidän rakkaita patroneita. Ensin suuri kiitos meidän pääsponsoreille Jussi Jaurula, Kiviarvet Vakuuttaa.fi sekä vempele.fi. Ja kiitos myös meidän patron sponsorille Heikki Silvennoinen. Unohtamatta muita patroneita. Harri Jokinen, Harri Ruuttila, John Erik Sivula, Oskar Kaarsson, Ari Laakso, Jarno Vapalahti, Jukka Alander, Jussi Hiatala, Matti Jouhkimo, Miiko Haapala, Miika Karhuluoma, Mika Reinikka, Mikko Kaltiokallio, Nikolas Lehto, Olli Vähätalo, Sauli ja Samuel Juslin, Tatulainen, Timo Ruokolainen ja Vikki Paljon kiitoksia. Janne, kerrotko vielä, että mistä meidät tavoittaa tuolla ATK-verkossa? No jos haluat tähän hienoon joukkoon liittyä ja kuunnella nämä jaksot hieman aikaisemmin ja saada silloin tällöin spesiaalisisältöä, niin mene osoitteeseen patreon.com kautta sahkoautomiehet, se onnistuu sieltä. Ja laita meille palautetta, Facebookista löydät sähköautomiehet, löydät meidät myöskin Twitteristä, löydät meidät Instagramista ja voit laittaa meille sähköpostia osoitteeseen sahkoautomiehet gmail.com. Kiitos, hei. Moi moi. Sähköautomiehet, ei puhuta pakoputkista.